Shalna. Eli kuure. Moi kaunistus. Moi. Wow. Tosi komiat. Hyvässä kunnossa. Ruoka maistaa. Terveisiä. Kohta on kotimatka enää viikkoi. Viikko jäljellä hän pääsee pohjoiseen niin kuin kuuluukin. Kaunis. Kaip jäi sääkäsi? Jinai šiaip gera, bet jinai su savo tuo charakteriu, kad jeigu jai, jinai įtaria, kad jai skaudės, tada neleidžia jos ten veterinarinės apžiūros gali būti, iki kol jai patinka. Jo. Hän on ystävällinen, perusystävällinen, mutta sitten jos tulee just eläinlääkärillä oli ongelma, että jos joku sattuu, häntä on epämukavaa, niin sitten hän puolustaa itseään, että se pitää varoa, se pitää tietää. Normi tämmönen elämä on hänelle ihan ok, mutta sit yrittäkää vaan jotain pistellä ja muuta sellaista. Niin ei oo kiva. Ei ole kiva. Ai. Ja näin keptikko valkoa, Anna? Joo, niin pavarki. Ja tuodaan tähän ulos nämä koirat syömään, sillä aikaa putsataan häkit. Jeta barpa imsit vidu ja tarpasi pabuna. Okei, tada aspalides. Mennään katsoa, missä hän asuu. Takasin häkkiin.